Mitä rahalla ei saa ostettua? Se on yksi kysymys, mutta mihin oikeastaan tässä tarkemmin keskityn on siihen, että meillä on tänä päivänä hyvin monia asioita, mitä, tai yleensä koko ihmiskunnan historiassa monia asioita, joita yritetään saada ostettavaksi. Ja semmoisia asioita, mitä me ehkä normaalisti pidetään sellaisina, ettei niitä voisi ostaa. Esimerkiksi vaikka kaikki tämmöiset elimet, niin kuin munuaiset, sydämet, mitkä ikinä tahansa. Sitten se, että joku menee vaikka pyytää anteeksi sun puolesta ja maksat siitä Kiinassa tämmöinen yritys. Se, että sä maksat vaikka hyvästä puheesta, siis vaikka, että jos sulla on häät tulossa ja sä oot best man siellä, niin sä ostat netistä semmoisen puheen, tai sitten ihan räätälöidyn puheen, voi puhua high-end kamasta tai tämmöisestä vähän kopipastetummasta, mutta voit kuitenkin ostaa sen puheen. Ja tai sitten ylipäätään se, että palkitaan rahalla ihmisiä. Onko se oikein vai väärin? Ja kaikki nämä kysymykset. Tämä oikeastaan liittyy oikeastaan siihen, että ekonomit vastaan kaiken näköinen arvopohjainen miettiminen tai yleinen järki tai muut asiat. Ja rahalla voi kyllä ostaa nuuskaa. Tämä on generaalinen Classic White nuuskaa. Nikotiinipitoisuus on 0,8%. Järki tulee toi kiilto tuohon silmään se. Mutta ei kiinnosta, ei kiinnosta. Mä ajattelin, että mä haluaisin pitkästä aikaa vähän kokeilla nuuskaa, koska siitä on ainakin puoli vuotta kuin viimeksi. Mä oon hämmentänyt siitä positiivista, mihin on hyvä laittaa nuuskaa. Mä laitan yleensä vaan sinne, missä se pysyy parhaiten. Toivottavasti ei häiritse. Niin. Mutta puhuttiin siitä, että mitä rahalla voi ostaa, ja nimenomaan ehkä se, että onko se sitten tietyllä tavalla eettistä. Ekonomistithan on pitkään ehdottanut, ekonomistit, mutta eräät ekonomistit ovat pitkään ehdottaneet esimerkiksi sitä, että elinsiirtojonoja saataisiin lyhennettyä sillä, että me avattaisiin elinten ostaminen niin kuin vapailla markkinoiden päätettäväksi. Ja sitä kautta sitten pystyttäisiin lisäämään näitä elimien tarjontaa. Totta kai musta pörssihän on olemassa, mutta yllättäen se on musta pörssi, se on laitonta. Ja kovin moni ei sit suostu tekemään sitä, eikä sairaalat tietenkään nyt hyväksy semmoisia, jotka on otettu mustan pörssin kautta. Eli siinä on kyllä ihan mukavasti regulointia. Tietenkin se on jotain tämmöisiä vähän hämärämpiä lääkäreitä, jotka pystyvät näitä suorittamaan. Mutta sitten jos kuitenkin ekonomisti katsoo asiaa, niin yksinkertaisesti vapaat markkinat määrittää hinnan, eli mikä on kysyntä tietyllä elimellä, niin sen mukaan määrittyy hinta. Ja sitten ihmiset maksaa, jos pystyy maksamaan. Tai sitten vaikka valtio maksaa niiden puolesta. Tämmöistäkin mallia voidaan esittää. Ihan vain pointtina on se, että me saadaan niitä elimiä ja saadaan vähennettyä sitä elinsiirtojonoa. Niin, minkälaisia ongelmia tämmöisessä voi olla? Yksihän se, minkä tämä luoja itse asiassa on luonutkin sen mustan pörssin kautta, on se, että ihmiset, jotka ovat köyhiä, myyvät niiden sisäelimiä. Eli meillä on useita tämmöisiä, tai useita, mä en tiedä kuinka paljon niitä on, mutta esimerkiksi munuainen on hyvin paljon myyty sisäelin, koska ihmisellä voi olla yksi munuainen. Ja erityisesti köyhemmissä maissa moni sitten luovuttaa munuaisen, jotta saa jonkun X summan rahaa, mikä se ikinä onkaan. Ei kovin paljon, mutta varmasti paljon niillä. Tämmöistä on tietenkin varmaan hyvin vaikea mitata rahassa. Mutta siinä ongelma pidetään sitä, että me laitetaan periaatteessa sitä kautta köyhät myymään näitä elimiä. Koska rikkaat ihmiset hän ei luovuta näitä rahasta. Tai edes keskiluokka. Et, voit ihan miettiä omalta kannalta, että lähtisitkö luovuttamaan toista elintäsi vaikka 10 000 dollarin hinnasta. Tai 15 tai 20 000. Muistaakseni ne pyörii about siellä, mitä näille köyhemmille maksetaan. Eli tietenkin, jos sä pyydät 50 000 dollaria, niin sulta yksi ottaa, koska ne saa sitten saman kilpailutettua sen sillä, että nostaa sen Intiasta. Mutta ei kovin moni, eli lähinnä semmoiset ihmiset, jotka ovat hyvin epätoivoisia. Erikseen tietenkin nämä ihmiset, jotka luovuttaa omasta vapaasta tahdostaan, mutta silloin tuskin raha on se, mikä niitä on perin motivoinut. Eli kyseessä voi olla joku perheenjäsen tai sitten joku hyvin
mielenterveyshäiriöisestä kärsivä henkilö, joka uhraa kaikkeensa jonkun pelastamiseksi. Tämmöisiäkin siis ihmisiä on. Tietenkin sitä voisi kai joku sanoa positiiviseksi mielisairaudeksi. Mä en jotenkin usko, että terve ihminen lähti antamaan toista muun maasta jollekin ihan täysin tuntemattomalle ihmiselle, koska oli kyyninen. Mutta tässä siis on se kaksi ihan omaa ongelmaa, se, jotka on vähän eri puolilla. Yksi on se tietynlainen ongelma siinä, että me laitetaan köyhät myymään näitä omia elimiään. Eli käytännössä köyhät tulee olemaan ne, jotka tarjoaa ne. Toinen ongelma on sitten se, että voiko ihmiselimiä myydä, eli mennään siihen arvokysymykseen. Että voidaanko me antaa millään tavalla tiettyä rahallista arvoa ihmisen elimellä, ja onko se tietyllä tavalla epäeettistä tarjota jollekin jotain isoa summaa, jotta sitten saadaan sieltä se sisäelin, ja se summa on käytännössä kuitenkin vaikka sen verran iso, että siitä on vaikea kieltäytyä. Mutta se voi olla vaikka jollekin tyypille, joka sen pystyy maksamaan ihan vain taskurahaa. Eli tyyli, jos mä olisin vaikka miljardööri, mä sanoisin, että mä annan sulla 50 tonnia, jos annat toisen muunlaisen, niin varmaan ihan joku voisi saattaa ihan rahan himoissaan antaakin. Mutta mulle se on ihan pikkurahaa. Ja käytännössä siinä on kuitenkin isot riskit, jos, no riippuu, missä se tehdään se leikkaus, mutta kaikki leikkaukset ja sitten sekin, että kuitenkin yhdellä munuaisella eläminen onnistuu totta kai, mutta ei se elämää kovin mukavaksi tee, että siinä on tiettyjä ongelmia ja sitten totta kai sun todennäköisesti kuolla on suurempi. Eli tietenkin, jos sulla feilaa yksi munuainen, niin jos sulla on vain yksi munuainen, niin kappas vaan. Mutta siirrytään eteenpäin. Mulla oli tarkoitus vaihtaa kaksi semmoista tiettyä keskeistä ongelmaa, mitä tuohon liittyy. Sitten on tietenkin nämä asiat, että voiko vaikka rahalla ostaa ystäviä. Ja tässä tullaan sitten taas siihen tiettyyn asiaan, että me tietyllä tavalla korruptoidaan se merkitys itsessään. Eli ystävyyshän kuitenkin perustuu sille, että on tietenkin erityyppisiä ystävyyssuhteita, mitä tulee ja minkä takia ne syntyy ja minkälaisiksi ne suhteet ylipäätään muodostuu. Mutta jos ystävyys perustuu pelkkään rahaan, niin siitä jää pois nämä muut tärkeät elementit sillä ystävyyssuhteella. Eli silloin ystävyyssuhde ei perustu vaikka siihen, että teillä on samat harrastukset, te kemiat iskee toisensa yhteen, teillä on vaikka paljon yhtenäväisyyksiä sille, että asutte samassa naapurustossa ja teillä on samoja kavereita ja bla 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 ja kaikki tämän tyyppiset asiat. Ja sitten se, että heti kun se raha katoaa kuvioista, niin katoaa se ystäväkin. Ja se ystävä ei auta sua niissä vaikeissa tilanteissa. Eli periaatteessa, jos sä sanot, että hei, mun on nyt ihan pakko saada apua tässä asiassa, niin se kysyy, että no, onko meidän tarjous vielä voimassa, eli saanko mä sitä rahaa, onko jossa kuukausittainen sopimus, tai sitten, että no, mä voin auttaa sua, mutta rahasta. Niin, ja sitten sekin, että kaikki interaktiivisuus, kaikki dialogi, kaikki muut tämmöistä asiat se ystävän kanssa on epärehellistä, koska se raha on edelleenkin se ainoa sitova tekijä. Eli siitä silloin on tosi vaikea puhua ystävyydestä, eli itsessään se toiminta, jolla sä ostat jonkun ystäväksi, vie sen ystävyyden ominaisuuden ja arvon siitä. Samalla tavalla nyt, jos meillä oli esimerkkinä toi puhe vaikka häissä tai ylioppilasjuhlissa tai missä tahansa, niin jos sä pidät semmoisen puheen, joka on jonkun ammattilaisretoriikon kirjoittama, ja sä oot vaan kertonut, että okei, no mulla on tämmöinen elämäntilanne, ja tämä henkilö on tämän tyyppinen, ja sit sä oot valmiina semmoisen aivan älyttömän hyvän ja tunteisiin vetovan tai humoristisen puheen, ja pidät sen, ja kaikki on silleen, olipa se ihan hieno puhe, ja se muistaa 10 vuotta, mutta siinäkin se, että kysymys, että paljastaisitko se tämmöistä tekoa, eli kertoisitko se sitten näille juhlayleisölle, ja mulle, joo, mä muuten ostin tämän. Että sehän, me varmaan kaikki oltaisiin samaa mieltä, että sen arvo laskee siinä. Eli se puheen merkitys katoaa. Se on jonkun muun kirjoittama, joka on vaan naamioitu siihen muotoon, että ikään kuin se olisi sen henkilön kirjoittama. Ja varmasti melkein kaikki peittelisi
tätä faktaa, että se on ostettu puhe. Eli välttelisi viimeisen asti, että ei tarvitse sitä mainita. Jos ne mainitsisi, niin se puheen merkitys katoisi. Kaikki vaan muista sen, että se oli ostettu puhe. Eli näissä on muitakin asioita kuin pelkästään se, että ne itse jutut tehdään. Eli vaikka puhe. Niin siinä me ei anneta merkitystä sille, että onko se puhe erityisen loistava. Mä annan suuri merkitys, että se puhe on sen ihmisen itse tekemä, sen ihmisen itse sanomaa. Ja tässä on tietenkin eri asia, jos me puhutaan jostain tämmöisestä politiikassa tapahtuvasta, kun pääministeri puhutaan tai presidentin puhe, on totta kai aina kirjoitettu joidenkin ihmisten yhteistyönä, mutta siinä on taas, että kun siinä on vähän eri asiat mittarissa. Siinäkin tietenkään ei presidentti ja pääministerikään ole täysin nukkena siinä, eli totta kai ne on mukana siinä kirjoitusprosessissa. Mutta koska siinä on niin paljon enemmän asioita vaakalaudalla ja niin paljon enemmän asioita huomioitavana, että ei kukaan edes oikeastaan välitä, vaikka se olisi tietyllä tavalla jonkun retoriikon kanssa tehty yhteistyössä se puhe. Koska kuitenkin tarkoitus on näissä tilanteissa vaikuttaa poliittisella tavalla ihmisiin. Ja jos se jäisi pelkästään sen presidentin harteille tai minkä muun tahansa poliitikon, niin se olisi hyvin vaikeeta. Ja se olisi niin kuin periaatteessa myös turha riski. Jos olisi vaikka joku puhe, missä olisi joku, puhuttaisiin rauhan puolesta jonkun kahden valtion välillä, niin jos ei sillä ole mitään merkitystä, tai siis sinällä, että ei sun turha riski, että sillä, että mä teen nyt tämän yksin, koska ei ketään oikeastaan sinällään kiinnostaa, että sä tehnyt yksin vaan kuin retorikon kanssa. Ehkä ne voi jollakin tavalla arvostaa, että hei, olepas hyvä kirjoittamaan puheita, mutta ei muuten. Enkä mä itse asiassa tiedä yhtään tapausta. Mä yritin miettiä, että olisiko historiallista tapausta, missä olisi erityisesti katsottu tosi pahalla, että joku presidentti olisi pitänyt jonkun valmiin puheen. Tai siis jonkun yhdessä kirjoittanut. Totta kai, jos sä nyt kopipasteet jonkun aiemman puheen, niin se on sitten taas eri asia. Sama juttu on sitten myös lahjojen antamisessa. Eli ekonomistien mielestä paras tapa antaa lahjaan antaa pelkästään rahaa. Ekonomistin logiikalla ei pystytä ymmärtämään sitä, että lahjassa on jotain muutakin merkitystä kuin se, että joku saa parhaan mahdollisimman resurssin tai palvelun itselleen. Eli siinähän on aina isompi riski, jos sä ostat lahjaa jollekin, kuin se, että se ihminen itse käyttää sen rahan johonkin tiettyyn lahjaan. Mutta me itse arvostetaan kuitenkin enemmän sitä, että se lahjan antaminen on ikään kuin viesti siitä, että minä välitän sinusta, minä tiedän näin hyvin sinusta, tai ajattelin ainakin tietäväni, ja se nähdään sympaattisena eleenä. Et jos sanot vaan kasan rahaa, niin se on hieman laiska tapa ehkä. Ja totta kai siis onhan meillä on esimerkkejä totta kai rahasta, eli onhan meillä lahjakortteja. Mä sanoisin, että lahjakortit menee ehkä siinä mielessä, että sille harmaalle ole kuitenkin siinä tapauksessa, että lahjakorttiahan voi kuitenkin käyttää tietyissä liikkeessä. Eli sanotaan, että joku on vaikka tykkää kirjoista ja sanoo, että lahjakortti, jonka käy vaikka kirjakauppaan. Niin kyllä se tuntuu jollakin tavalla yhä siltä, että hei, mä tunnen sut, mä tiedän, että sä tykkäät kirjoista, ja tässä on tää lahjakortti, josta niitä kirjoja, mistä sä tykkäät. Ja sitten tietenkin ehkä me yritän miettiä tätä, että meillähän on tietenkin perintään aina ollut tämä, että erityisesti nuorille, kun annetaan, vaikka puhutaan konfirmaatiolahjoista Suomessa ja ylioppilaslahjoista, niin silloin arvostetaan rahaa, mutta siinäkin on ehkä se, että siinä on se konteksti vähän erilainen, että rahahan on se, mitä monesti joku erityisesti tarvitsee. Eli just vaikka ylioppilasjuhlat on varmaan just muuttanut omilleen, niin tarvitsee just rahaa, että voi ostaa ruokaa, voi saa vuokran maksettua. Että siinäkin tietyllä tavalla otetaan huomioon sen toisen tarpeet. Ja ehkä myös voi sanoa, että teinikäisillä muilla on ehkä hieman erilaisempi perspektiivi sitten ehkä kuin aikuistuttuaan. Ja sitten, että jos sehän on vähän omituista itse asiassa, jos antaisi jollekin aikuiselle pelkkää rahaa lahjaksi, ainakin mun mielestä se tuntuu vähän oudolta, että mä antaisin jollekin, joka on töissä silleen rahaa, että vittu, sä oot käyvä tästä rahaa. Ei se nyt tietenkään sitä tarkoita, mutta sitten vähän semmoinen fiilis tulisi jollakin tavalla. Mut joo. Sitten rahalla motivointi. No tässäkin on se, että
ihmisiä voi motivoida tietyllä tavalla rahalla ja tiettyyn pisteeseen asti, mutta siinä tulee monenlaisia ongelmia. Eli siinä on se, että katoako se motivaatio täysin heti, kun rahavirta loppuu. Ja sitten, että onko se motivaatio hieman pakotettua. Sanotaan vaikka, että jos mä annan rahaa vaikka hyvistä koetuloksista, niin se antaa ehkä vähän huono viesti sitten kyseisellä ihmisellä siitä, että mä vaan nyt opiskelen tätä sen takia, että mä saan tämän tietyn rahasumman. Eikä sen takia, että mä pyrkisin fiksummaksi ihmiseksi ja pyrkisin rakentamaan parempaa tulevaisuutta näiden paremman keskiarvo- ja koetulosten perusteella vaikkapa. Ja sitten jos tulevaisuudessa joutuu tekemään jotain tämän tyyppistä, niin jos ei sitten saakaan sit rahallista insentiiviä, niin voi olla hieman vaikea sitten suorittautua siinä kyseisessä asiassa. Ja tämmöisen ihmisen on varmasti vähän vaikeampi mennä ehkä akateemiselle urallekin, koska siellä ei ollut sitä alkuperäistä innostusta tutkia, opiskella asioita ja suoriutua hyvin näissä testeissä, jotka mittaa sitä, kuinka hyvin sä oot opiskellut jonkun asian. Tietenkin myös ihan käytännölliseltä psykologiseltakin näkökannalta voidaan sanoa, että ihminen ei välttämättä sitten muista näitä asioita kovin hyvin sen kokeen jälkeen. Eli jos sä panostat kaikkes vaan siihen, että saat hyvän koenumeron ja pyrit vaan muistamaan siihen asti ja tietyllä tavalla resetoit muistin suurin piirtein sen jälkeen, niin tietenkään näin yksinkertaisesti mene. Mutta paremmin ne asiat jää mieleen, jos sä niin ihan omasta motivaatiosta sä haluat opiskella niitä ja osata ne, jotta sä pärjäät kokeessa. Totta kai voi olla ihmisiä, jotka vaan katsoo kokeitakin numeroina ja samalla tavalla unohtaa, mutta tietyllä tavalla monemmat ovat niin sanotusti huonoja vaihtoehtoja. Sitten monesti rahaan liittyy totta kai myös sekin, että onko se elämä parempaa tietyllä rahalla määrällä. Me voidaan totta kai sanoa ihan helposti se, että on ainakin tiettyyn pisteeseen asti rahalla hyvin suuri merkitys hyvinvoinnin ja onnellisuuden kannalta. Onko mulla varaa kattoa pään päälle, onko mulla varaa ruokaan muuhunkin kuin nistipataan, eli soijan rouheeseen ja pastaan. Ja sitten se, että pystynkö mä toteuttaa itseäni, eli jos mulla on harrastuksia, mä tykkään vaikka valokuvata tai harrastaa vaikka jääkiekkoa, nyrkkeilyä, mitä tahansa, niin pystynkö mä toteuttamaan nämä asiat, onko mulla varaa vaikka viihteeseen, tietyssä minimissä nykyään on varmasti paljon alempi oikeastaan tämä rahasumma, mitä tarvitaan viihteeseen, siis siinä mielessä, että mullahan vaan riittää joku perustietokone ja internetti, niin pystyy aika paljon löytämään viihdettä pelkästään sitä kautta. Mutta sitten se, kun mennään siitä asteesta tietyn verran yli, totta kai me voidaan fantasioida, että oliko mulla 100 miljoonaa euroa, mutta meidän on hyvin vaikea käsittää, mitä se oikeastaan todellisuudessa tarkoittaa. Ja sitten se, että jos mulla on 50 urheiluautoa ja 3 huvijahtia ja 2 yksityistä lentokonetta, niin käytänkö mä konkreettisesti niitä asioita? Niin, että ne on vaan lähinnä se sillä, että mä omistan nämä, mä tiedän nämä omistavien nämä, mutta se, että onko se vaan tietyllä tavalla tämmöinen ansa, että kuvittelee, että se jollakin tavalla tuo sitä onnellisuutta. Eli jos me mietitään vaikka myös tämmöisiä ihmisiä, jotka ei välttämättä ole nyt rikkaita, mutta niillä on hirveä taipumus kerätä paljon asioita, millä ei tee mitään. Siis tämmöiset ihmiset, jotka hamstraa hirveästi tavaroita ja niillä on kellarit ja kaikki täynnä niitä, mutta ne viitti luopua niistä. Niin on varmaan vähän vaikea sanoa, että tämä tietyllä tavalla lisää niiden onnellisuutta, että ne on vaan fiksoitunut siihen, että ne omistaa mahdollisimman paljon tavaraa, joka on tietyllä tavalla ihan tämmöinen persoonaan liittyvä asia jollakin ihmisellä, että ne kokee tarvetta kerää kaiken näköistä ja sitten niillä on hyvin vaikea luopua mistä, vaikka joku ihan oikeasti ne itsekin tietää, että mä et koskaan tee tällä mitään, tämä on tuolla varastossa vaan pölyttymässä. Ja sitten se, että totta kai meillä se rajan vetäminen voi olla vähän vaikeaa, että tietyllä tavalla, että olisiko kiva kuulua ihan kylämpää keskiluokkaan. Että olisiko kiva vaikka, jos tienaisi just vaikka joku 150 000 euroa vuodessa, joka on aika paljon. Ja sillä saa kustannettua melkein kaikki, mitä voisi kuvitella. Ja se on semmoinen, että ei tarvitse koskaan periaatteessa miettiä rahaa. Eli tietenkin tuhlaa johonkin täysin idioottimaisiin asioihin sitä rahaa. Mutta 150 000 vuodessa on jo semmoinen helppo, että sä voit mennä hienoimpiin ravintoloihin syvemmään, sä voit
ostaa korkeata teknologiaa, voit ostaa todella kalliita koneita, voit ostaa sitä ja sitä, ja sitten jos se on vielä tasastuloa, niin voit ottaa velkaa, ostaa oma kotitalo ja kaikkea tämän tyyppistä asiaa. Niin kuinka paljon tästä voidaan mennä yli, että se tuntuu tietyllä tavalla ylimääräiseltä se raha. Jos sä oot joku Michael Jackson, joka ostaa tyyli, että mä ostan Beatlesin biiseihin oikeuden, mä ostan Oscar-pokaalin, mä ostan kaikkea tämän tyyppisiä asioita, niin siinä vähän tulee se kysymys, että miksi? Että sit sä vaan periaatteessa siirrät sen omistusoikeuden itsellesi, mutta mikä se sun nautinto on? Onko se nimenomaan tämmönen vaan tietyllä väärä luula siitä, että mä nautin tästä kuin niillä ihmisillä, joilla on varastot täynnä kamaa, jota ne ei koskaan käytä, ne vaan polttuu nurkissa. Eli ne vaan tykkää siitä ajatuksesta, että ne omistaa sen. Tykkään muuten näistä suunnitteluista, että näissä on tää mukava laatikko näitä varten. Hyvää suunnittelua. No, siinä oikeastaan lyhyesti se, että mitä rahalla ei voi ostaa ja tiettyjä ajatuksia siitä. Tätä voisi jatkaa tietenkin todella pitkään tietyistä aspekteista, koska tässä on paljon semmoisia teemoja, elementtejä, aiheita, mitä voi käsitellä ihan itsessään. Eli vaikka se, että ne asiat, mitkä raha tietyllä tavalla korruptoi ja tekee ne merkityksettömiksi. Juuri esimerkiksi rakkauden ostaminen tai ystävyyden ostaminen tai vaikka jonkun Nobelin palkinnon ostaminen. Eli eihän se sillä Nobelin palkinnon ole enää merkitystä, jos olet ostanut sen, ei ihmiset arvosta sitä sulla siinä, että sulla on se versus se, että sä oot ansainnut sen Nobelin palkinnon. Ja mä katson, mun pitäisi nyt jossain vaiheessa saada luettua toi Michael Sandelin Mitä rahalla ei voi ostaa, mä oon puolivälissä, mutta mulla on just se, että kun mä omistan sen kirjan, mutta sitten mulla on samaan aikaan kirjaston kirjoja ja mun on niin vaikea lukea niitä kaikkia ristiin. Mä tässä varmaan joku vaihe tehdä sillä, että mä en laina sieltä kirjastosta näitä kirjoja, vaan luen noi kirjat, mitkä mä omistan vaikkapa ensin. Mutta siitä on nyt jossain vaiheessa tarkoitus tehdä jonkunnäköinen kirja. Mä en tiedä, haluaisin tehdä enää kirja-arvostelua, mutta mä edelläkin pidän, että mä en ole ehkä oikea tyyppi arvostelee kirjoja. Mä mieluummin jättäisin sen pätevämmälle ihmiselle. Että jos on se enemmänkin semmoisessa formaatissa, että mä ikään kuin esittelisin kirjan ja kävisin läpi niitä aiheita ja kommentoisin sitä kirjaa, kuin oikeastaan erityisesti arvostelisin sitä. Mut katsotaan nyt. Voi olla, että mä teen kuitenkin arvostelun, mutta mä ehkä keskityn sitten tiettyihin aspekteihin enemmän. Joo. Ei mulla oikeastaan muuta. Ai niin, ja niin mä itse asiassa vielä tämän tulee, mutta hangoutti ei tule nyt viikonloppuna. Kyllä mä voisin itse asiassa julkaista tämän nyt tällä viikolla. Niin hangoutti ei tule tällä viikolla. Olen DigiExpoilla perjantaista sunnuntaihin aamusta iltaan. Sinne voi tulla moikkaamaan. Siellä on erikseen muun TVn live-studio-alue. Ja mä oon siellä oikeastaan aina. Ja se on siellä Microsoftin vieressä DigiExpo-alueella. Että nähdään ehkä siellä. Tai sitten ei. Oikein pelottaa sen koko homma.